Tässä on kätevä joka kielin kulkuneuvo. Koputka. Kopukka on helppo kuljettaa sinne, missä sitä tarvitaan. Kopukalla voi meloa sulassa ja sen saa helposti vedettyä jäälle. Se on halpa ja yksinkertainen kelirikkokulkuneuvo. Ei ole paikkaa, mihin kopukalla ei pääsisi. Sillä voi kulkea niin sulassa ja sohjossa kuin umpijäälläkin. Silloin kun kumisaappaat eivät riitä, eikä veneilläkään vielä pääse, kannattaa kokeilla kopukkaa.